Ja omaan tutustumiseränsä viimeisenä Medina lähtee sitten Iina Laureen Jasun kanssa Jasulla olla koiran kerrasta. Samoin Maxi-radalla tähän ryhmän viimeisenä Salla Luoma ja Risto Tampereen seudun koirakerhosta. Ja numero 189 Minna Vasilahti Tukiina Tukiin tulossa 6,06 ja Vasilahti 45. Ja näin tuli viimeinen meri myöskin siinä maaliin. Olkaa hyvä, meni numerolaput